Sä voit laittaa mut lokeroon. Mies, nainen, iso, pieni, fiksu, tyhmä. Samanlainen, erilainen, valkoinen, musta, kotimainen, ulkolainen, kristitty, muslimi, hetero, homo, kepu, demari, kokkari tai persu. Mutta mun mielestä se on hanurista. Ja silti myönnän soutuvani siihen itsekin. Mutta siitä huolimatta nousen joka aamu tekemään parhaani, ettei ketään meistä arvioitaisi ulkokuoren, ominaisuuksien, ideologian tai poliittisen värin perusteella, vaan sen mukaan, mihin kukin on aikansa käyttänyt. Minä käytän aikani tekemällä sitä, mikä uskon olevan oikein ja kansakunnan parhaaksi. Tervetuloa mukaan.